Mitä musaa kuuntelet autossa? Heviä. Kaikkea paitsi rockia ja heviä. Kaikkea, mutta Frank Sinatra aika, se on aika kova äijä. Ihan kaikenlaista iskelmää joskus ja joskus ihan ihan mitä vaan. Aika pitkälle hausea ja R&B:tä. Jos jostain radiokanavista pitäisi valita, niin Suomi Poppi Energy. Helsingissä täällä mä kuuntelen radioa, mutta sitten keikkamatkoilla niin levyjä.